Eli hyvää iltapäivää, hyvät työeläkepäivän osallistujat. Mulla on ilo puhua teille luottamustutkimuksesta, miltä kansan tunteet näyttävät tutkimuksemme valossa. Niin, mikä on luottamustutkimus? Tämä alustukseni pohjautuu Eläketurvakeskuksessa vuosina 2011 ja 2014 toteutettuihin väestökyselyihin, joissa selvitettiin kansalaisten mielipiteitä ja näkemyksiä eläketurvan luotettavuudesta. Vastaajille esitettiin kysymyksiä ja väittämiä eläkkeistä, sellaisia kuten eläkkeistä päättävät tekevät etujeni mukaisia päätöksiä, tai että eläke takaa kohtuullisen toimeentulon vanhuudessa. Kyselylomake lähetettiin 5 000 henkilölle. No, miksi sitten tutkia luottamusta? Luottamus on saanut 90-luvulta lähtien enemmän huomiota, ja sillä nähdään nykyään olevan suuri merkitys yhteisöjen toiminnalle. Se, että voimme luottaa toisiin ihmisiin ja instituutioihin, edesauttaa sosiaalista ja taloudellista toimintaa. Luottamus instituutioihin kuvaa kansalaisten uskoa siihen, että instituutiot ovat oikeudenmukaisia, kohtelevat kansalaisia tasavertaisesti, eivätkä tahallaan aiheuta heille vahinkoa. Toimivat siis kansalaisten näkökulmasta luotettavalla tavalla, oikeudenmukaisesti, tehokkaasti ja avoimesti. No, eläkejärjestelmä koskee kaikkia kansalaisia jossain elämänvaiheessa. On siten kaikkien intressissä, että se on kansalaistenkin näkökulmasta toimii luotettavalla tavalla. Ja luottamustutkimuksessa me selvitettiin juuri tätä, miten tämä eläkejärjestelmä koetaan ja nähdään kansalaisten näkökulmasta. No, tutkimus antaa tietoa kansalaisten luottamuksen tasosta ja luottamuksen kehityksen suunnasta. Kansalaisten antama arvosana eläketurvan luottamukselle on jotain kohtalaisen ja tyydyttävän välillä, jos me ajatellaan sitä koulukielellä. Vastaajia pyydettiin antamaan arvosana eläkejärjestelmän luotettavuudelle asteikolla 1–10, jossa 1 oli ei lainkaan luotettava ja 10 paljon luotettava. Keskiarvoksi tuli 6,5. Tämä tutkimus osoitti kuitenkin luottamuksen heikentyneen 3 vuoden aikana. Ja tämä luottamuksen heikentyminen instituutioihin on kansainvälinen trendi, ja Suomi ei näyttäisi poikkeavan eläkkeiden osalta tästä kehityksestä. Tämän keväällä 2014 toteutetun kyselyn mukaan noin 1/2 kansalaisista luottaa siihen, että eläke takaa kohtuullisen toimeentulon vanhuudessa. 3 vuoden takaisesta tasosta laskua oli tapahtunut 9 prosenttiyksikköä. Tämä muutos on niin iso, että se on myös tilastollisesti merkitsevä, eikä ainoastaan satunnaisvaihtelusta johtuva. Luottamuksen heikentymistä on havaittavissa etenkin eläkkeiden kyvyssä taata kohtuullinen toimeentulo. Kansalaisten luottamus on heikentynyt vähemmän eläkejärjestelmän kyvyssä maksaa eläkkeitä tai kyvyssä hoitaa eläkevaroja luotettavasti. Mutta luottamuksen taso näissä asioissa on kuitenkin selvästi alhaisempi kuin toimeentuloon liittyvissä asioissa. Vain 30% vastaajista luotti siihen, että luvatut eläkkeet pystytään maksamaan tulevaisuudessa. Luottavien osuus oli laskenut noin 5 prosenttiyksiköllä. Yksittäisten väittämien pohjalta kansan luottamuksen taso ja kehityssuunta näyttää, jos ei huolestuttavalta, niin ainakin jossain määrin haasteelliselta. Annetun kokonaiskeskiarvion pohjalta kuva luottamuksen tasosta on kuitenkin myönteisempi. Tämä tutkimus osoittaa, että luottamus vaihtelee sukupuolen, iän ja
koulutustason mukaan. Naisten luottamus on miehiä heikompi. Naisista vajaa puolet koki, että eläke takaa kohtuullisen toimeentulon vanhuudessa, miehistä noin 60%. Molempien sukupuolten kohdalla luottamus on laskenut tämän 3 vuoden aikana, naisten luottamus miehiä enemmän. Korkeasti koulutetut sekä keski- ja hyvätuloiset luottavat muita useammin. Säännönmukaisesti kaikkien kysymysten kohdalla ylemmän korkeakoulututkinnon omaavien luottamus oli vahvin. Hieman ehkä yllättäen nuoret suhtautuvat vanhempia luottavammin eläkejärjestelmään. Luottamus eläkkeiden takaamaan kohtuulliseen toimeentuloon niin vanhuuden, työkyvyttömyyden kuin perheenhuoltajan kuoleman sattuessakin on ikäsidonnainen. Eli mitä nuoremmasta ikäryhmästä kyse, sitä useammin eläkkeiden katsottiin takaavan kohtuullinen toimeentulo. Vanhimpien, eli yli 45-vuotiaiden kohdalla luottamus oli heikentynyt eniten tämän 3 vuoden aikana. Näistä tuloksista tulee esiin se, että luottamus riippuu myös siitä, missä elämänvaiheessa vastaajat ovat, ja siitä, miten näitä eläkejärjestelmän kustannuksia ja hyötyjä arvioidaan oman aseman kannalta. Luottamustutkimuksesta voi ammentaa kansalaisten näkemyksiä luottamusta vähentävistä ja sitä lisäävistä tekijöistä. Kyselylomakkeen lopussa oli 2 avokysymystä. Mikä lisää, mikä vähentää luottamustasi eläketurvaan? Vapaamuotoisia kommentteja tuli paljon. Jopa 40% oli vastannut vähintään toiseen näistä kysymyksistä. Erikoistutkijamme Jyri Liukko tekee tällä hetkellä yksityiskohtaisempaa analyysiä näistä vastauksista. Mutta vastauksista voidaan tässä vaiheessa nostaa esiin muutamia usein mainittuja teemoja. Luottamusta lisäävänä tekijänä mainittiin yleinen usko järjestelmään, järjestelmän olemassaolo, sen varmuus ja pakollisuus. Vajaa 30 kommentoi asiaa näin. Usko siihen, että Suomessa asiat hoidetaan kuten pitää. Kun on työelämän aikana maksanut eläkemaksuja, odottaa myös itse aikanaan saavansa osansa niistä. 60 nainen sanoo puolestaan näin. Eläke tulee säännöllisesti tilille. Nuori toteaa, on hyvä, että jo nyt palkasta menee pieni osa eläkesäästöihin. Ei sitä muuten parikymppisenä kauheasti tule ajateltua. Vastauksissa oli useita mainintoja läpinäkyvyydestä liittyen sekä järjestelmään että viestintään. 50 mies toteaa, luottamustani lisää, jos eläkevaroja hoidetaan läpinäkyvästi. 40 nainen kommentoi, että läpinäkyvyys kaikessa eläkkeeseen liittyvässä uutisoinnissa lisää luottamusta. Tiedottaminen ja tieto tuli usein esiin luottamusta lisäävänä tekijänä. Muun muassa näin. Luottamustani lisää se, että asioista kerrotaan selkeästi ja muutokset selitetään ymmärrettävällä tavalla. Tiedon ja luottamuksen välillä on yhteys, mutta se ei ole kovinkaan vahva. Sillä niiden joukossa, jotka kokivat tuntevansa eläkejärjestelmän melko hyvin tai hyvin, tuo 16% vastaajista, oli paljon myös niitä, joiden luottamus oli heikko. Ja vastaavasti niiden 46% joukossa, jotka ilmoittivat tuntevansa eläkeasiat melko huonosti tai huonosti, oli paljon niitä, joiden luottamus oli kuitenkin vahva. Tieto ei ole automaatio tai ainoa lääke luottamuksen kasvattamiseen.
Entä sitten luottamusta vähentävät tekijät? Yksi yleisimmin mainituista tekijöistä liittyy talous- ja työllisyystilanteeseen. Maininnat talouden epävarmuudesta, työn puutteesta, työllistymisen vaikeuksista kiteytyvät kommenttiin. Se, ettei pääse töihin. Eläkepäättäjien toiminta oli myös yksi usein mainittu luottamusta vähentävä tekijä. Tätä kuvattiin muun muassa kommentilla. Eläkeyhtiöiden johdon sulle mulle järjestelyt. TS, oma etu ajaa yhteisen edun edelle. Riskisijoitukset ja yltiöpäisyys varojen hallinnassa. Mies, 46 vuotta. Luottamusta vähentävänä tekijänä painottuu ehkä eniten kuitenkin epäoikeudenmukaisuus. Järjestelmän ei katsota toimivan oikeudenmukaisesti ja sen koetaan lisäävän eriarvoisuutta. Usein vastaukset sisältävät kommentteja ylisuurista eläkkeistä ja eläkekaton puuttumisesta. Kommenteista moitittiin tulontasauksen puutetta. Ihmisten eriarvoisuus. Sama eläke kaikille. Eläkekaton puuttuminen. Ylisuuret eläkkeet, kukaan ei tarvi yli 5000 euron eläkettä, vaikka tienaa kuinka paljon. Sehän ei ole ollenkaan tasapuolista. Kommentteja annettiin huomattavasti enemmän luottamusta vähentävistä tekijöistä kuin sitä lisäävistä tekijöistä. Tutkimus osoittaa, että nämä muutokset heikentävät kansalaisten luottamusta. Vuonna 2011 vastaajille esitettiin väite, jatkuvat muutokset eläkejärjestelmään vähentävät luottamusta. Jopa 2/3 oli samaa mieltä väitteen kanssa. Useat myös kokivat, että muutoksia tehdään liian usein. Muutosten luottamusta vähentävä vaikutus tuli esiin myös näissä avovastauksissa. Jatkuvat muutokset. Tuntuu, että jatkuvasti jään väliinputoajaksi, kun tulee muutosta. Nainen 58b. Tuntuu siltä, että nämäkin asiat tulevat muuttumaan monta kertaa ennen kuin pääsen eläkkeelle. Jos edes pääsen, mies 56. Muutos aiheuttaa luonnollisesti epävarmuutta, koska ei tiedetä, mikä muuttuu, miten muuttuu, milloin muuttuu ja mitkä ovat muutoksen vaikutukset. Yhtenä tekijänä luottamuksen heikentymiselle on esitetty sitä, että kysely toteutettiin aikana, jolloin eläkeneuvotteluja käytiin. Neuvottelutulosta ei ollut, mutta otsikoissa oli paljon keskustelua muun muassa eläkeiän nostosta. Kyselyn ajankohta ja myös lehdistössä esillä olleet teemat näkyvätkin todennäköisesti näissä tuloksissa. Tämä luottamuksen ja uudistuksen suhde on kuitenkin ambivalentti. Toisaalta uudistuksiin saattaa liittyä usein henkilökohtaisella tasolla heikennyksiä, mikä voi vähentää luottamusta, mutta toisaalta, mikäli meidän kestävyyslaskelmat osoittavat, että ilman muutoksia järjestelmä ei voi maksaa lupaamiaan eläkkeitä, luottamus todennäköisesti laskee, ellei näitä uudistuksia tehdä. Avovastauksessa oli myös näkemyksiä siitä, että uudistuksen nähtiin nimenomaan kasvattavan luottamusta. Mutta yhtä kaikki nämä muutokset asettavat toimijoille haasteen, miten viestiä niistä. Viestiä vielä niin, että luottamus vahvistuisi. Vaikka luottamus on heikentynyt ja alentuneen luottamuksen voisi olettaa ilmenevän yksityisen varautumisen eläkesäästämisen lisääntymisenä, eläkesäästämisen yleisyydessä ei ole kuitenkaan tapahtunut muutosta. Vuonna 2011 säästäneiden osuus oli 39 ja vuonna 2014 tuo 37%. Tutkimuksemme onkin osoittanut, että ne, jotka olivat tai säästäneet tai säästävät, luottavat eläketurvaan muita enemmän. Yksilötasolla luottamuksen ja säästämisen välinen yhteys on siten päinvastainen kuin voisi ehkä olettaa. Säästäminen vaikuttaa liittyvän vahvasti taloudellisiin mahdollisuuksiin. Mitä korkeammat tulot, sitä todennäköisempää eläkesäästäminen. Taloudellisten mahdollisuuksien puute oli puolestaan yleisin ilmoitettu syy
jättää varautumatta eläkeaikaa säästämällä. Vaikuttaakin ehkä siltä, että ne, joilla olisi ehkä eniten tarvetta säästää, eivät siihen taloudellisten syiden vuoksi kykene. Tämä seikka tuli myös esiin näissä avovastauksissa. Pienipalkkaisilla ei ole mitään mahdollisuutta eläkesäästämiseen. Se on tehty isopalkkaisia varten, jotka muutenkin saavat kohtuuttomia eläke-etuja. Maailma on ihan peestä. Jos olet vähätuloinen nyt, olet sitä eläkkeelläkin. Ensi keväänä julkaistavasta tutkimuksestamme saamme lisää tietoa sekä säästäneistä että säästämättä jättäneistä sekä syistä näille. ETK:ssa on käynnissä muitakin tutkimushankkeita, joissa selvitetään kansalaisten näkemyksiä eläkeuudistuksesta. Yhdessä tutkitaan eläkeikää lähestyvien, eli vuosina 54-62 syntyneiden ajatuksia, toisessa työikäisten näkemyksiä ja eläkeinfon vaikutusta. 2000 kansalaisen puhelimet ovat soineet tällä viikolla. Puolelle heistä on viime viikolla lähetetty uudistuksesta kertova eläkeesite. Tällä koeasetelmalla testaamme tiedon vaikutusta ja tutkimme yleisemminkin kansan tuntoja ja tietoa tuunatusta eläkkeestä. Tuloksia julkaistaan ensi vuonna. Kiitos.